Kiitoksia Arjalle, kun olette kutsuneet minut tänne. Mä mielelläni tuun ja olen ollut monessa näissä avoimen tieteen tilaisuuksissa. Ja kuten mä jo aikaisemmin kerroin, niin mä olen ollut Pohjoismaiden ministerineuvoston alaisen Nordforskin tämmöisenä oikeudellisena neuvonantajana koko tämän tietosuoja-asetuksen valmistelun ajan ja nimenomaan keskittynyt tähän, että miten saadaan niin kuin kansainväliset tutkimusyhteistyöt toimimaan. Ja mä nyt vaan lyhyesti nostan esiin erilaisia kysymyksiä, mitä mulla on näiden vuosien kuluessa ja mitkä itse asiassa tällä hetkellä just on ne aktuellit kysymykset, että miten me saadaan siis jopa EU:n sisällä tämä tutkimus liikkumaan. Siis lähtökohtahan nyt on, että EU muodostaa tutkimuksen sisämarkkinat, ja mikä tarkoittaa sitä, että tutkimus EU:n sisällä pitäisi lähtökohtaisesti olla ihan sama kuin tutkimus Suomessa. Mutta valitettavasti käytännössä tämä ei kuitenkaan lainkaan ole tätä, että kaikki tutkijat täällä varmaan tietää, että meillä on erilaatuisia hallinnollisia ja lainsäädännöllisiä esteitä tälle. Ja niin kuin näin juristin näkökulmasta mun täytyy sanoa, että olisi ollut huomattavasti parempi, että tämä tietosuoja-asetus ei olisi antanut tutkimuksen suhteelle näin paljon tätä kansallista liikkumavaraa, vaan oltaisiin saatu yhtenäisempi sääntely. Sillä ei oikeastaan niin hirveästi edes merkitystä, mikä se sääntely on, koska sitten kun meillä olisi ollut selkeät säännöt, niin me oltaisiin saatu se homma toimimaan. Mutta nyt, ja valitettavasti tämä on osittain kyllä ihan tutkijoiden omakin syytä, että kaikki halusi säilyttää sen oman systeeminsä, minkä vuoksi tämä asetus ei tätä asiaa välttämättä ole parantanut juuri lainkaan. Ja niin kuin tässä, no joo, tämä oikeastaan tulikin. Minun on vähän hankala lukea, kun olen tottunut aina lukemaan. Mä tässä samalla tätä aukaisen. Ja tässä tuli oikeastaan näitä samoja asioita, mitä jo oli. Että esimerkiksi terveys, niin kuin toi Anu jo tuossa aikaisemmin sanoi, että esimerkiksi terveystietojen käsittelyssä me voidaan vielä tiukemmin säätää siitä terveystietojen käsittelystä kuin mitä asetus sanoo. Mutta siinä on se tämä punainen viiva, joka toteaa, että tämä tiukempi sääntely ei saa kuitenkaan estää tätä eurooppalaisen tutkimusalueen muodostumista. Ja tämä on äärimmäisen tulkinnallinen asia. Muun muassa, jos me mietitään tämmöisiä suljettuja teknologisia järjestelmiä, joissa annetaan rekisteritietoja tutkimuskäyttöön, niin miten me annetaan niitä oman kotimaan ulkopuolelle. Ja ensimmäinen tämmöinen asia on, niin koskee, mitä mä nostan tässä esille, koskee nimenomaan tätä rekisteritutkimusta. Eli se on meillä ja muissa Pohjoismaissa, mutta eritoten niin kuin Ruotsissa ja Suomessa on niin kuin samankaltainen järjestelmä. Sitä on säädetään hyvin pitkälle myös julkisuuslain kautta. Ja julkisuuslakia ei ole harmonisoitu EU:ssa ja sitä sovelletaan ihan kansallisesti. Ja sen takia tässä tietosuoja-asetuksessa todetaan vain, että tämä julkisuuslaki ja mukaan luettuna laki, joka säätää pääsystä viranomaisten asiakirjoihin, niin ne täytyy yhteensovittaa ja mitään sen kummempaa ei ole. Ja meillä toistaiseksi ei ole vielä, Suomessa on tulossa suuri julkisuuslainsäädännön uudistus, mutta toistaiseksi siihen ei vielä ole ryhdytty, mutta pikaa ryhdytään. Mutta se on niin kuin kysymys, mikä nyt jatkuvasti nousee tässä rekisteritietojen yhteistutkimuskäytössä esille. Eli miten sitä luovutetaan ulkopuolelle. Muun muassa tilastokeskusten välillä on Pohjoismaissa nyt tämmöistä yhteistyötä olemassa ja saadaan tilastoaineistot paremmin liikkumaan kuin aikaisemmin, mutta vieläkin siinä on ongelmaa. Ja nämä erilaiset käytännöt on muun muassa näin menee, että Tanskassa todetaan, että
aineistoja kyllä luovutetaan muista EU-maista tuleville tutkijoille, mutta tämän tutkijan täytyy olla aina affilioitunut tanskalaiseen tutkimusorganisaatioon, joka ottaa sitten vastuun siitä aineistosta. Ruotsissa on kaikkein arkaluonteisia tietoja koskevaan tutkimukseen sovelletaan eettistä arviointia, ja jotta rekisteriviranomainen luovuttaisi rekisteritietoja tutkimuskäyttöön, se edellyttää eettistä arviointia. Ja tätä koskevan lain mukaan eettinen arviointi voidaan myöntää vain Ruotsissa tehtävään tutkimukseen. No, tämä käytännössä, ja siis viimekätinen harkintavalta Ruotsissa, niin kuin itse asiassa Suomessakin, niin on tällä rekisteriviranomaisella. Katsooko rekisteriviranomainen, että he voi antaa tälle ulkomaiselle tutkijalle tai Ruotsin ulkopuolelta tulevalle tutkijalle näitä aineistoja. Käytännössä niitä ei ole luovutettu, mikä tarkoittaa sitä, että aina täytyy olla Ruotsissa joku vastuullinen taho tutkija, jotta me saadaan se, että tutkimus täytyy sen verran suorittaa aina Ruotsissa, että me saadaan sille ruotsalainen eettinen arviointi. Ja tämä menee jo nyt sitten aika lailla rajamailla. Tai sanotaan, että tämä on nyt semmoinen hyvin tulkinnallinen kysymys, joka Ruotsissakin tällä hetkellä on pyritty korjaamaan nyt tässä uudessa ehdotuksessa, koska siinä jo tulee nimenomaan, kun EU:ssa on hyvin tiukka säätelyt siitä, tämä on niin kuin laajempikin kysymys, että tämä paikallisen datan prosessoimisvaatimusten ei pitäisi olla lainkaan mahdollisia, tämmöinen local processi. Että vaaditaan, että data aina käsitellään kotimaassa. Sen ei pitäisi olla EU:ssa mahdollista. Ja tämä on nyt sit johtanut siihen, että eri maiden viranomaisten rekisteristä peräisin olevan datan niin kuin yhdistäminen kokonaan samaan tietueeseen, niin kuin puulaaminen, on ollut vaikeata. Että me voidaan, jokainen kerää omasta maastaan aineiston ja sit tutkimushankkeessa verrataan niitä, niin se on ollut mahdollista. Mutta se, että niin kuin se hanke puulaisi ne kaikki datat edes Pohjoismaista, puhumattakaan muista EU-maista, niin se on ollut hankalaa käytännössä. Tulevaisuus tulee näyttämään, miten se tästä muuttuu. Samaten tämä salassapitosäännösten soveltaminen ulkomailla on eritoten. Mä en tiedä, oletteko te seuranneet Ruotsissa tätä kesän skandaalia, josta meinasi jo hallitus kaatua. Se tosin, kun oli nämä ajoneuvorekisterit, niiden prosessointi oli siirretty tuonne Ruotsin ulkopuolelle, eikä ollut tehty tarpeellisia salassapitosopimuksia. Ja katsottiin, että ruotsalainen rikoslaki ei yllä sinne, minkä takia se oli laitonta. Mutta siinä nyt oli kysymys vielä tämmöisestä, mitä he katsoivat, että se oli kansallisen turvallisuuden kannalta erityisen tärkeää tietoa, että se olisi pitänyt pysyä kotimaassa. Mutta tämä on ongelmallinen kysymys, enkä mä ole ihan varma, onko Suomessakaan. Ja miten nämä salassapitosäännökset, joista oli äskenkin puhetta, että miten niiden toimimus nimenomaan esimerkiksi tässä, kun henkilötietoja käsitellään esimerkiksi pilvipalveluissa, kuinka ne toimii A, EU:n sisällä, B, EU:n ulkopuolella, joka se vasta hankala kysymys onkin, sanotaan näin. Et siihen mä palaan nyt tässä jatkossa. Se on asia, josta pitää olla niin kuin tarkka. Katsotaan vielä, oliko. Eli tämmöisiä yhteisiä hankkeita, mitä tällä hetkellä on Euroopassa, niin on tämmöinen eurooppalainen avoimen tieteen pilvi, jossa voitaisiin, se on vähän erityyppinen, ja siltä pohjalta tämmöinen pohjoismainen pilvipalvelu, jossa voisi tutkimushankkeet käsitellä itse niin kuin tämmöistä puulattua dataa, mutta siinä nimenomaan on näitä avoimia kysymyksiä, joita ei todellakaan ole vielä ratkaistu, että minkä maan lakia sovelletaan ja miten erityisiä tietoryhmiä koskevat tiedot suojataan. Sitten on vielä erikseen nämä
EU:n ulkopuolelle. Anteeksi, mä teen tässä tämän suuntautuvat tutkimusyhteistyö, josta meillä on jo direktiivissä säännökset ja asetuksessa uudestaan, joka edellyttää tiettyjä toimenpiteitä. Pahoittelen, mä yritän saada täältä tän auki. Ei näy. Siksi tämä onkin hankalaa. Eli henkilötietoja voi vapaasti siirtää silloin, jos toisessa kolmannessa maassa on samantasoinen suoja, mutta jos suoja ei ole samantasainen, niin silloin suojan riittävyys, se täytyy, silloin täytyy ryhtyä tai tsekata, että miten se voidaan niitä aineistoja siirtää. Ja tämä suojan riittävyys voidaan todeta myös sektorikohtaisesti. Tässä on nyt ne maat, jotka niin kuin EU-komission mukaan, jossa suoja on riittävä, siitä on olemassa komission päätös. Ja se mukaan luettuna esimerkiksi Sveitsi. Jännittäväksi tulee nähdä jatkossa, miten Isossa-Britanniassa suojan taso, tuleeko se olemaan riittävät. Siellä on sanottu, että he tulevat tietosuoja-asetuksen täysimääräisesti soveltamaan, mutta Iso-Britannian tiedustelulainsäädäntö tällä hetkellä ainakin parlamentista nousevien puheenvuorien mukaan ei takaa sitä suojan riittävyyttä. Siitä tulee vielä suuri soppa, sanoisin, että tässä mun Brexit-kuvioiden mukana. Ja sitten tutkimusyhteistyö niiden kolmansien maiden kanssa, joissa suoja ei ole riittävä, kuten josta niinku esimerkiksi tärkein on oikeastaan tämä Yhdysvallat. Ja silloin on erilaisia tapoja, että Yhdysvaltojen kanssahan tehdään hyvin paljon tutkimusta, ja tutkimuksen suhteen niin mä en usko, että tämä on niin ongelmallistakaan, tämä henkilötietojen siirtäminen. Tietosuoja-asetuksessa on siis tarkat säännökset tästä, ja mä ihan lyhyesti käyn niitä nyt läpi. Meillähän oli aikaisemmin tämmöinen safe harbor, jonka perusteella pystyttiin siirtämään henkilötietoja ja käsittelemään henkilötietoja Yhdysvalloissa. Sen EU-tuomioistuin totesi riittämättömäksi, kumosi sen, ja sen tilalle neuvoteltiin Privacy Shield, joka on hiukan parannettu versio tästä safe harborista, mutta siinä on myös tiettyjä ongelmakohtia, ja se arvioidaan vuosittain uudelleen, ja se on nyt arvioitu, ja se jatkaa voimassaoloaan. Ja se on hyvin tämmöinen, miten mä sanoisin, kevyt mekanismi, että USA-alaiset yritykset voivat itse sertifioitua Privacy Shieldin käyttäjiksi, jolloin he pääsevät niin kuin tätä koskevalle listalle ja voivat vastaanottaa henkilötietoja Privacy Shieldin alla. Suuri ongelma on ollut Safe Harborin yhteydessä ja on aivan ilmeisesti myös komission raportin mukaan myös Privacy Shieldin yhteydessä, että nämä yritykset ilmoittavat, että he käyttävät Privacy Shieldia ilman, että ne ovat itse asiassa millään listalla. Eli jos niitä tietoja siirretään, niin kannattaa kyllä tarkasti tsekata, että se vastaanottava yritys todella on sinne itse sertifioitunut. Ja tämä henkilötietojen käsittely USA:ssa on ajankohtaista, niin kuin, vaikka teillä ei olisikaan mitään tutkimusyhteistyötä, mutta jos siellä on joku USA-alainen pilvipalvelu. Et sen jälkeen, kun tämä safe harbor todettiin pätemättömäksi ja se meni ihan sillä tuomioistuimen päätöksellä siltä istumalta, niin useat näistä yhdysvaltalaisista pilvipalveluista, esimerkiksi Amazon, niin sanoivat, että he perustavat eurooppalaisen pilvipalvelun. Ja näitä on nyt tullut enemmän. Ja tämä on ollut myös Suomelle ja muille Pohjoismaille ja kaiken kaikkiaan eurooppalaisille teknologiayrityksille suuri kilpailutekijä itse asiassa, että he voivat nyt
että käsitellä tietoja turvallisesti EU-lainsäädännön piirissä. Sitten seuraava, joka ei välttämättä näissä tutkimusyhteistyössä ole, mutta joka on oikeastaan kaikista niin kuin jykevimmällä pohjalla, on nämä binding corporate rules, eli sitovat yrityskohtaiset säännöt, joka koskee nyt suurien monikansallisten yritysten niin kuin sisäisessä käytössä tapahtuvaa henkilötietojen käsittelyä Yhdysvalloissa. Ne on tietosuojaviranomaisen hyväksymät, ja näistä voi EU-komissio antaa lisämääräyksiä. Ja ne nyt toistaiseksi näyttää olevan ihan tukevalla pohjalla, mutta tutkimuspuolella niitä nyt ehkä vähemmän on. Sitten meillä on nämä mallilausekkeet, jotka on EU-komissio hyväksynyt, ja niitä on käytetty myös tutkimussektorilla. Ja niitä voi muokata sitten omien tarpeitensa mukaan, mutta ne pitää hyväksyttää sitten taas tietosuojaviranomaisella. Mutta niiden pätevyys on nyt myös riitautettu samaisen Max Remsin toimesta, joka sai aikaan tämän Safe Harborinkin pätemättömyyden, ja Irlannin tietosuojaviranomaisen pyynnöstä tai sen Irlannin kautta ne on nyt mennyt Luxemburgin tuomioistuimeen. Ja voi olla, että nämä mallilausekkeet ei enää kauhean kauan ole sitten voimassa, riippuen nyt mitä sitten tuomioistuin sanoo. Sitten meillä on nämä, mitä meistä ollaan jo paljon puhuttu, käytännesäännöt, joiden perusteella voidaan kans ajatella, että henkilötietoja voidaan käsitellä kolmannessa maassa. Ja edellytyksenä on tällöin, että vastaanottaja, toimiva rekisterinpitäjä tai henkilötietojen käsittelyjä sitoutuu niihin asetuksen edellyttämällä tavalla. Ja samaten nämä sertifikaatiot, jotka voisivat olla ihan, no käytännössä säännöt ehkä niin kuin paremmin toimii kansallisella pohjalla, ja sertifikaatiot voisivat olla niin kuin EU-pohjalla, jolloin niin kuin esimerkiksi tietyt, anteeksi, menee, mulla on vähän liikaa näitä. No niin. Jolloin esimerkiksi tietyt, missä mä voisin kuvitella, että näitä sertifikaatteja voisi käyttää, niin olisi just tämmöiset pseudonymisointi- ja anonymisointitekniikat, ja sitten tietyt pilvipalvelut voisi olla sertifioituja, et cetera. Että niin kuin jatkossa nämä asiat ei välttämättä sitten kuitenkaan olisi niin vaikeita. Mutta tämä tilanne elää. Suostumus on myös yksi mahdollisuus silloin, kun ei jatkuvasti säännöllisesti siirretä suuria määriä henkilötietoja. Ja silloin sen varsinkin, jos se on, meillä on kyseessä erityisen tietoryhmän tiedot, niin tämän suostumuksen täytyy olla yksiselitteinen tietoinen suostumus, josta käy ilmi, että henkilötietoja saa siirtää sinne kolmanteen maahan. Ja silloin tästä suostumuksesta on käytävä ilmi nämä kolmannessa maassa toteutettavat suojatoimet ja kolmannessa maassa tapahtuvan käsittelyyn mahdollisesti sisältyvät riskit. Eli jos esimerkiksi geenidata tai muu henkilötietoja sisältävä data talletetaan tällaiseen avoimeen tietokantaan jatkotutkimuksessa käytettäväksi, tästä on oltava nimenomainen maininta tässä suostumuksessa. Mä palaan tähän kohta tarkemmin. Samoin edellytetään mainintaa viranomaisten pääsystä henkilötietoihin kansallisen tiedustelu- tai muun vastaavan lainsäädännön nojalla. Eli jos genomidataa käsitellään Yhdysvalloissa, tehdään tämmöisessä tutkimusyhteistyössä yhdysvaltalaisen laitoksen kanssa, niin silloin nämä seikat on oltava siellä suostumuksessa, jotta nämä tutkimussubjektit ovat siitä tietoisia. Tässä vielä vähän tarkemmin tästä tutkimusdata, mistä oli jo itse asiassa puhetta tästä, kun ollaan tässä avoimen tieteen tilaisuudessa. Että nykyäänhän rahoittajat ja useimmat tieteelliset julkaisut edellyttävät tutkimuksen taustadatan saatavuutta. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että henkilötietoja sisältävä data olisi avointa dataa. Sitä se ei voi olla koskaan, ellei sitä, siinä ole nimenomainen suostumus takana. Se pitää suojata ja se voi olla vain kontrolloidun pääsyn takana.
Ja silloin on hyvä muistaa myös nämä anonymisoinnin rajoitukset. Esimerkiksi geenidataa ei enää tänä päivänä voi koskaan täysin anonymisoida. Sama koskee tämmöisiä niin kuin pitkäaikaisia potilastietoja tai muuta. Se anonymisointi alkaa olla jo aika vaikeaa, että siihen ei voi vedota. Ja just esimerkiksi toi National Institute of Health, NIH, samaten kuin Kanadassa on vastaava tutkimusrahoittaja, edellyttää todella, että tämä geenidata on tämmöisessä tietokannassa. Mutta siellä se avoimuus, se aikaisemmin silloin, kun ihmisen genomi kartoitettiin, silloin se oli täysin avoin. Ja sinne pääsi, mä muistan itsekin, kun mä katsoin sitä silloin, kun se ihmisen genomi kartoitettiin, se oli täysin avoimesti verkossa, sinne pääsi ihan milloin vaan. No sitä se ei enää tänä päivänä ole. Ja nyt se vaatii, että sinne se on tietty hakumenettely ja on verifiointi, että on tutkija ja se on suljetussa käyttöympäristössä. Mutta sinne on kuka tahansa tutkija voi sen tietyn menettelyn kautta pääsee sinne. Ja se on todellakin sen rahoituksen edellytys. Ja kuten mä äsken sanoin, tästä täytyy olla siinä suostumusasiakirjassa maininta. Sitten semmoinen asia, joka täällä Suomessa on hyvin ajankohtainen, josta jostakin syystä ei nyt puhuta, mutta joka liittyy näihin tutkimuksen suojakeinoihin, niin on tämä eettinen arviointi. Ja Suomen ulkopuolella henkilötietoja sisältävää dataa koskevat tutkimushankkeet edellyttävät yleensä aina eettistä arviointia. Näin erityisesti silloin, kun on kysymys arkaluonteisten henkilötietojen tutkimuskäytöstä. Me mietitään, niin kuin jos pakolaisia koskevaa tutkimusta, kaikki terveystietoja koskeva tutkimus, niin yleensä aina edellyttää eettistä arviointia. Niin Euroopassa, niin Yhdysvalloissa, Australiassa, joka puolella. Meillä Suomessa tämä lakisääteinen eettinen arviointi onhan meillä sitten niin kuin laitoskohtaista vapaaehtoista, mutta lakisääteinen eettinen arviointi koskee ainoastaan tätä lääketieteellisen tutkimuslain mukaista interventiotutkimusta. Ja tämä on käytännössä nyt johtanut siihen, että suomalaisilla tutkijoilla alkaa olla yhä enenevässä määrin vaikeuksia saada tutkimustuloksensa julkaistua kansainvälisissä tieteellisissä lehdissä, koska heidän tutkimushankettaan ei ole eettisesti arvioitu. Ja nyt kun meillä alkaa tulla näitä tekoälytutkimuksia ynnä muita, jolloin niin kuin muun muassa Euroopan tietosuojaviranomainen Buttarelli on lukuisia kertoja itse asiassa aina, kun hän tästä puhuu, niin hän puhuu tästä eettisen arvioinnin tärkeydestä. Ja tavallaan se on niin kuin noussut vielä keskeisemmälle sijalle. Ja kyllä mä niin kuin tavallaan viestinä lainsäätäjälle, joka tästä nyt juuri häipyi, niin sanoisin, että olisi hyvä miettiä, että olisiko hyvä julkisia varoja käyttää suoraan, niin kuin, että budjettipohjaisesti saataisiin tämmöinen toimiva tieteellisen tutkimuksen eettisen arvioinnin järjestelmä, joka toimisi silloin tehokkaana suojakeinona, kun tieteellistä tutkimusta tehdään. Lopuksi yhteenvedonomaisesti, niin ei voi sanoa muuta kuin näin, kun katsoo sitä niin kuin vähän korkeammalta kannalta, niin kuin Euroopan tasolla on, että mistä mä oikeastaan aloitin, että mahdollisimman yhtenäinen sääntely EU:n sisällä palvelisi kaikista parhaiten tätä kansainvälistä tutkimusyhteistyötä. Ja silloin meillä olisi ennakoitavat tutkimuskäytänteet ja sitten oikeusvarmuus. Ei tarvitse pelätä sitä, että nyt tästä joutuu oikeuteen eikä tiedä oikein mitä tekee. Kiitoksia kaikille.